kolmas kulma kuopiolaisille ja äsken laukunut Antvi pallon taakse. Vasuren keskitys tulee varsin hyvin, sitten Popovicin vetopaikka, seuraava laukaus ja sinne painuu! Aksel Viljeskuu Krimaa kautta pallo häkkiin ja KuPS johtaa 1-0. Upea laukaus Aksel Viljeskuukilta ja hänen kauden toisella osumallaan kuopiolaiskannattajat runsaslukuisena pääsevät riemuitsemaan kelta-mustia johto-osumaa. Se oli todella, todella tyylikäs laukaus. Popovic laukoo ohi pallosta ja se on lopulta KuPSin onni. Popovic naureskelee taustalla, että ihan hyvä etten osunut, koska Viljeskuu osuu ja täräyttää kyllä upean laukauksen ylänurkkaan. Siinä Popovicin hutin potku ja Viljeskuu yläriman kautta pallo ylänurkkaan. Ja vieras joukkue iskee ensin ja iskee itsensä etulyöntiasemaa tässä kamppailussa runkosarjan voitosta. Onpahan. Löytyy Radulovic tästä välistä. Radulovic vielä saa pelattua Peltola paikkaa tässä ja peli on tasan 1-1. Matti Peltola laukoo vasemmalla jalalla pallon ala nurkkaan. Radulovic suojaa ja jakaa ja Peltola viimeistelee. Ja näin tämä huippukamppailu tasoittuu 1-1, kun ensimmäistä jaksoa on pari minuuttia jäljellä. Matti Peltolan kauden toinen osuma ja HJK:n oma kasvatti tuulettaa tätä osumaa. Hieno viimeistely ja myös Peltola heikommalla jalallaan saa varsin kliinisen laukauksen. Tyylikäs se on Peltolan vasuri ja Radulovicilta erinomaista työtä. 3-4 keltapaidan keskeltä saa perättua vielä Peltolalle, joka upottaa aivan tolpan juureen hänen laukauksensa. Vähän siinä on ehkä Radulovicilla myös onnea matkassa, mutta maalipörssin ykkönen kunnostautuu tällä kertaa osuman alustajana. Ja Peltola pääsee. Hostikka tekee liikkeen, mutta Clinton Antvi lukee tuon syötön ja katkoo sen. Sitten
Syöttö suoraan Toiviolle. Maalintekijä Peltola. Radulovic antaa pallon mennä Hostikalle. Hostikka on boksissa. Kantapää jatko. Keskinen Radulovic 2-1! Bojan Radulovic. Maali ja maali syöttö tänään. Ja se on hänelle jo 15 veikkausliigamaali tällä kaudella. HJK on kääntänyt tappioaseman johdokseen. Bojan Radulovic on ollut melkoisessa iskussa viime viikot, viime kuukaudet. Torstaina pystytti HJK:n konferenssiliigan lohkovaiheeseen ja nyt vie klubin 2-1 johtoon kärkiottelussa KuKSia vastaan. 5 minuuttia pelattuna toista puoliskoa ja HJK iskee. Radulovic myöskin kohentelee taas asemiaan siellä maalipörtsin kärjessä. Peltola syöttää Hostikalle. Tämä syöttö oli vähän epäonnistunut, mutta Keskinen taistelee tilanteen niin, että siitä Radulovic pääsee laukomaan. Väitän, että tuo oli Radulovicille tarkoitettu tuo syöttö. Lopulta Keskinen syöttää sitten Radulovicille. Ja näin HJK siirtyy 2-1. Eliton Junior kurottaa palloa ja saakin sen itselleen. Sitten viides Cook. Ei lähde ampumaan, eteen jengi ampuu ja pallo on maalissa. KuKS tasoittaa 1-1 ja Tete jengi saa nyt sen ensimmäisen maalinsa uuden seuran väreissä. Ja se tulee KuKSin kannalta kyllä isoon paikkaan. Kimmoke siinä toki on matkan varrella ja se on KuKSille suotuisa. Mutta Tete jengi ja muu KuKSin joukkue tuulettaa tätä osumaa. KuKS tasoittaa 2-2, kun 58 minuuttia on kellossa. Ja näin molemmat osuneet tässä ensimmäiseen vajaaseen varttiin toisen jakson aikana. Eliton Junior venyttää, sen jälkeen viides KuKSin syöttö, joka tulee Tenhon jalan kautta. Tete jengille ja menikö myös tuo laukaus Miro Tenhon jalan kautta tästä, se nähdään vai Soirine? Ei vaan Tenhon jalan kautta, eli syöttö ja laukaus molemmat Tenhon jalan kautta sisään. Lisäaika vetelee pikkuhiljaa jo viimeisiä. Clinton Antti. Peltola katkoo tämän syötön. HJK viimeinen hyökkäys. Pandee Peltola. Seinäpeli toimii. Matti Peltola. Yksi maali tänään. Peltola ajaa itsensä kuitenkin suoraan nyt kuopiolaisten syliin. Peltola pitää edelleen pallon itsellään ja sitten peli poikki. Peltola pettyneenä tuohon tuomioon. Ratkaisu Reitalalta viheltää peli poikki kesken hyökkäyksen. Korkeakunnas myös käy jakamassa mielipiteensä Oskari Hämäläiselle. Tämä ottelu on kuitenkin päättynyt Veikkausliigan runkosarja paketissa näiden joukkueiden osalta. Peli päättyy tasan 2-2 ja HJK sen myötä voittaa Veikkausliigan runkosarjan ja saa sen kotiedun mestaruussarjan viimeiseen otteluun.
Matti Peltola, Bojan Radulovic kotijoukkueen maalintekijöinä. Aksel Viljeskog, Tete Jengi, vastaava vieraiden osuus.